Kato moi, tervetuloa lihapirkan paistoheiten pari. Tässä on ämmäli Räkynen. Räkytän tässä paskaa teille ja sitten alkaa ruma laittaa. No niin, ottakaa vittu pellet. Eli ekaksi laitetaan vittu. Laitetaan virrat päälle, että saadaan levy päälle. Noin. Levy on päällä. Sitten tässä on valmiina paistinpannu. Sitten laitetaan kaakkoon tää nuppi tästä, että saadaan ruoka tekemään. Noin. Hienoa, se on peinä. Odotellaan sitten, että levy lämpiää, niin voidaan jatkoa tätä puolaa. Tässä edessä näette lihapirkoita, niin ensin kaivetaan pussista helvettiin. Ota missä se on reikä. Reikä tehdään haarukalla. Noniin. Noin. Siellä on reikä. Ja sitten täällä on lihapirkka. Lihistä, juu. No. Sitten kaapille hakemaan tätä lautasta tähän näin, että saadaan piirakat vittu laitettua kuntoon. Eli tässä nyt tehdään jalapeinotaskut. No niin, pikkudorkat, tässä on sitten skipattu pari vaihetta, eli niin nämä on nyt valmiiksi kuutioitu tälleen paistinpannulla valmistusta varten. Eli nyt odotellaan, että paistinpannu lämpii. Ja tossa on jalapeenot, nämä kuuluu niin tänne välikköön. Alkaa kuumenee pannu, sitten otetaan täältä oliiviöljy ja niin voidellaan sillä pannu liukkaaksi. Eli katsokaapas hölmöläiset näin. Noin. Sitten vähän liikutellaan, että rasva on joka puolella hyvin, noin. Annetaan rasvan siitä vähän sitten niin kuin häipyä hiljalleen helvettiin. Että aletaan sitten paistohommiin. Ja tää on semmoista yksinkertaista ruokaa yksinkertaisille pelaajan lukijoille. Että siitä yli eikä ympäri pääse, kun yksinkertaista ruokaa yksinkertaisille ihmisille tässä tehdään. Ja pannu alkaa olla vähän niin kuin lämmin. Tungetaan nyt vähän piirakkaa sisälle. Kuunnelkaa siinä jalapeinotaskut rätisee. Eli näin valmistuvat jalapeinotaskut yksinkertaisille pelaajalukijoille.
Yes. Se on varmasti hyvää ja yksinkertaista ruokaa teille, apinat. No niin, sitten apinat syömään, eli kunnon turausketsuppuja. Tälleen. Tää on se pelaaja-aamiainen ja illallinen ja lounas. Ihan mitä haluat kutsua. Tommonen herkku.